Remo täällä ja tällä videolla jatkamme jälleen kokoelmakatsausten ylvästä sarjaa NHL 16 hutin osalta. Olemme saapuneet siihen pisteeseen, kun 2/3 on takanamme päin. Minnesota Wild seuraavaksi tässä videossa vuorossa 9 kultapaketin voimin. Täältä löytyy puntilla lainaamana semmoiset äijät tästä kokoelmasta, kuten 9! Sen lisäksi Pärisee, Pominville ja sitten Suteri ja Dubnik. Ne on ne hullut äijät täällä näin. Pelaajien tarkemmat hinnat siellä, niin alhaalla näkyy Koivu 6-7, Pärisee yli 70 vielä tällä hetkellä, Pominville suunnilleen samassa kuin Koivu. Ja sitten Suteri, yhden pykälän kovempi kokonaisuus kuin Pärisellä ja 10 tonnia reilut vielä lisää hintaa. Ja lisäksi tämä Dubnik on about vaikka kokonaisuus yhden pykälän parempi, niin se on maalivahti, niin siksi se on silti aika lailla samalla tasolla Koivun ja Pominvillen kanssa. Paitoja, vasta 15 vuotta vanha organisaatio, niin no, kaikissa on aika lailla se sama perusidea, että ei näe nyt paljon variaatiota edusta, paitsi tämä yksi vaihtoehto paita tässä, missä on tuollaista koukerokirjoitusta kerta kaikkiaan. Minnesota on viime vuosina tullut aika semmoinen kestomenestyjä playoffeissa ja heillä on kyllä semmoinen aika semmoinen jopa suomalaiseen maanisuuteen viittaavaa fani-osastoa siellä, mutta kaiken kaikkiaan tämä joukkueen taso on kuitenkin yksi niistä parhaista ihan vaan sillä pohjalla ja sillä perusteella, että tämä tulee vasta tässä loppuvaiheessa ja kun kokoelman yhteishintakerta on 190 tonnia ja sisältäen peräti 5 yli 85. Hintalatus on 21,1 ja kokoelman pelattavuusarvo 84,9. No 84,9 se on kyllä playoff-tasoa aika lailla. Sitten loppujen lopuksihan ne kasataan sitten vaikka Exceliin ja katsotaan sitten, että kuinka paljon ne vertailee esimerkiksi tai myötäilee esimerkiksi koko viime kauden yhteisiä power rankingia tai sitten mitä playoffeissa tapahtui tai näin ollen. Okei, ei siitä sen enempää ihmeellisempiä. Täällähän on myös sitten tietysti ollut maine siitä, että tämä on aina suomalaisten joukkue ja näin ollen, mutta siitä nyt saa kaikki olla sitten eri mieltä keskenään. Täällähän on huonoin suomalainen NHL-maalivahti nyt täällä. Tämähän on jänskä tämä Backstrom, että kun se oli alunperinkin niin huono, niin EA-tyypit ei päätti, että ei sitä tarvinnut edes suunnilleen muokata täällä ja se on 80, eli parempi kuin mitä huuti ulkopuolelle 76. Sehän on poikkeus näissä maalivahdeissa. Täällä kutin alennusprosessin jälkeisellä aikakaudella. 9 pakettia. Me ollaan tänne nyt saavuttu jännän äärelle. Saas nähdä, oisko nyt sitten vihdoin se paikka, kun tulisi käyttökelpoinen pelaaja joukkueeseen. Silloin kun Nyquist tuli, se meni suoraan tiimiin. Silloin kun Myers tuli, se meni suoraan tiimiin, silloin kun se tuli siis. Mutta nämä muut 286 ei kyllä ole sitä samaa manttelia saanut. Nyt haetaan näille jatkoa. Olisiko nyt vihdoin? Ei, vaan 2 huonoa, ei kun 3 huonoa pakkia. Jaahas. Tuo vaikka pois vaan. Muut mä läntäsin jonnekin muualle nyt tällä kertaa. Ihan vaan varuiksi jonnekin, ei näillä ole mitään perusteluita. Nämähän on ihan muiden jengien paitoja. Tuota. No sit kuitenkin joku, siis 3 pakkia. Ei, siis... Okei. Ei siinä mitään. Se oli vasta 1/9. Meillä on tässä vielä pitkä matka edessämme. Siitä niin seuraava. Kadri, no sehän on ihan... No... pisteissä on hyvä totta kai. Ihan jees, 84, yksi 84 sieltä parhaimmasta päästä, just niin sanotusti, mutta no, ei tää mitään tajunnan räjäyttävää nyt vielä ollut vieläkään. Siitä niin vaan. Ja jatketaan, täällä ollaan vikan paketin kohdalla nyt nähtävästi täällä. Seuraava. Eipä. Sieltä tulee just Justin Fontaine, joka äsken nähtiin kokoelmassa, mutta mä oon jo maagisesti ehtinyt hankkiutua siitä eroon. Hehe. Ja herra B.F. Miksei sen etunimeä pysty näkemään? Tuo on kyllä kieroa. Se on vaan joku B. Fiddler. Haluamme tietää, kuka hän oikeasti on. Eikö niin? No niin.
Ja näin pakettiin numero 4 matkaamme siis. Kasi kasi, mutta kun se on maalivahti. Ei oo todellista. Miksi se voisi olla ollut kenttäpelaaja? Nyt kyllä. 88, jota en tuu käyttämään. I'm done. I'm so done. Siis... Uhu. Taas tämä logiikan määrä. Siis... Hehe, sait 88, mutta se olikin maalivahti. Hehe, maalivahti, jonka pituus on 188, elikkä pulla mössötystä. Semen Varlamov kokonaisuudeltaan paras pelaaja, mitä tähän asti on tullut. Mutta en tuu käyttää. Sääli. Mä en luota tohon. Pituus yhdistettynä siihen, että korkea on vaan 85, eli koko jätkä huonoin statsi. Juu juu. Keskimmäinen paketti 4 menty, tän jälkeen vielä 4 jäljellä. Movember! Toisiksi huonoin niistä kokonaisuuksista, mitä tällä hetkellä oli paketeissa. 82. Jack Eichel. 35 tonnia. Ei paha. Kyllä toi pelaajakuva on niin semmonen, että se ei jotenkin kuulu siihen vaan. Se on aika jänskä, miten se näyttää siitä. Jos olisi ollut, sanotaan nyt vaikka, että edes 4 pykälää enemmän tossa Movember-kortti, sit olisi voinut jo pikkasen pomppailla pystyyn täällä. Mutta ensimmäinen Movember Minnesotan kokoelmasta numero 20. Nyt ollaan siinä pisteessä, että edes jotain, 2 perhanan pakettia putkeen. Se on merkkipaalu tämän sarjan kannalta. Ja totta kai toi viimeinen myynti, niin se on sarjan kovin. Miltään pelaata tässä vaiheessa, mutta kokonaisuus ei, 82. Mutta se on se nimi taas, mikä tässä tekee sen 14 treininkiä. Voi juu. Voisiko pistää vaikka johonkin NS Wageri-tiimiin? Ei tää on niin pitkä, vaikka se onkin 188, on se aika. Jänskää ja 85 Juhan Franseen, koska se nyt on niin hidas, en mä edes käytännössä huomannut sitä, vaikka se onkin 85. Jee jee. Hullu putki päällä tässä. Nyt on kyllä niin innokas meininki, että varmasti se latistuu tämän paketin jälkeen. Nyt ladataan jo paineita. Ja siihen se päättyi. 2 Buffalon äijää ja Fiddler. Jotenkin kuvatata. Ei voi käydä, niin kuin siis joo, joo koko ajan. Joo joo joo. Reedan yhden kortin paketti. Näin, kokoelmaan siitä. Oi voi. Voi moi. Vielä on 3, ei nyt luovuta toivosta, vaikka onkin erittäin epätodennäköistä, että seuraavasta paketista tulisi yhtään mitään, koska 2 ollut jo niin hyviä. 85 John Klingberg ja 85 Andrei Pavel, 285, joita en kumpaakaan tuu valitettavasti käyttää. Klingberg olisi muuten aika hyvä itse asiassa, kyllä kyllä. Sillä on niin huono kunto, että... Ei sen oikeastaan sen vastakohdaksi löydy leftin puolelta, kun joku Nick Leddy ja niitten pisteet, ja se on niinku leftinä Nick Leddyn pisteet, ei mätsää mun muita leftejä. Ja näin ollen Klingberg jää käyttämättä. Ehkä joskus jossain teambuildissa jonain kauniina päivänä niin voisi käydä, että hän tiimistä löytyisi, mutta nää otetaan tästä nyt mitä Emille ei voi käydä kauppaa. Ja noin sopimukset myös. Ja they gone, ja you gone. Tää nyt näitä yleensä näitten kokoelman pakettien tasot huomioon ottaen mennyt kyllä yllättävän hyvin, jopa petollisen hyvin. Nyt tää seuraava paketti. Ladataan taas vähän itselleni paineita. Näyttäköön sen toden näitten todellisesta tasosta. Sieltä piilostelee kammaleeritus. Joka hetkinen, no niin, mut sehän on... tiimin putoamispaikoilla tällä hetkellä, mut sehän mä otan kuitenkin, koska... Mullahan on se ostettuna, kaiken järjen mukaan. Tuota ei kyllä oo, paitsi että täällä oli toinenkin sopimus. Oho. Ai niin, se oli jo kokoelmassa toi Winnipegin paita. No. Eiku hetkinen, en mä tiedä onko se Arizonan paita vai okei. Hei, meillä on täällä viimeinen paketti kohta tuloilla, mutta jostakin kumman syystä sille ei oo niin edes läheskään niin kovia paineita kuin aikaisemmin. Ihan vaan siksi, koska täällä on tullut jo pari niin hyvää pakettia, pari niin hyvää pelaajaa suhteessa siihen, että erikoiskorttiversio on 88. Joten näin olen hyvillä mielin, avattakoon tämä paketti. Ja todettakoon, että olihan tämä nyt tasoltaan yllättävän laadukas kokoelmavideo.
jolle saatiin semmoinen päätös, että EA oli näköjään ehtinyt nyt tässä vaiheessa vaihtaa tämän Ryan McGrattanin kultakortiksi. Siinä oli joku semmoinen pieni errori nyt sitten. No varmaan Lapierenkin vaihtanut HP-kortiksi nytten sitten. Ja ai niin joo, no niin. Mä en edes tiennyt, että ne oli ehtinyt vaihtaa sen kultakortiksi tämän McGrattanin, mutta kai ne senkin teki sitten siinä jossain vaiheessa. Vois ne niitä kultakortteja olla vaikka muistakin liikoista joskus ihan vaan tässä nyt sanon pahan vain. No, mä krättän siitä vielä 81 ja 91 taklaamisella sitten kokoelmaa. Mutta muuten, niin päätetään tää video tältä erää tähän. Kiitos näkemiin siitä, että näitte peräti kaksi hyvää pelaajaa, josta toinen on käyttökelvoton, koska on maalivahti, ja toinen on vielä käyttökelvoton, koska mitään tulokkaiden vuoden joukkuekortteja ei näin ollen vielä tullut. Ehkä toi nyt meni vähän liikaa asioiden edelle, mutta mennään me nyt tämän videon edelle sillä keinolla, että päätetään se. Se siitä.